No niin, tervetuloa Massika 61 pelivideoiden pariin. No, ei voi oikein R nyt toiminut, nyt meni paremmin. Niin me ei pelata paremmin suunnan 17 peliä, vaikka moni on innoissaan nyt odottikin. Tuossa on vähän samanlaisia, me pelamme niin kuin otsikossakin kuuluu, The Hunteria 42. osa Hiskveldenin 18. osa, ja mulla on aika paljon tästä niinku päivityksiä tällä hetkellä täällä pelissä, niinku on Amerikan rukki, Arkialis, Daphnon Mania. Mä en jaksa näitä pelaa, näitä päivityspelejä nyt. Täällä on aika paljon niinku tullut päivityksiä, Subnautica, Paul Zero, Bell of Zero, piti sanoa Longs Arkia, Bubkia. Ei niin jaksa niitä nyt pelaa. Mähän olen tässä ostanut täältä Viacom Valley, niinku tosta tuolta näette Viacom Valleyn, olen nostanut tähän sunnuntaina, ostin. En kyllä jaksa sitäkään nyt pelaa, joskus tulevaisuudessa pelaan Viacom Valleyta. Mulla olisi semmoinen haave, että saisi paremman aseen tähän peliin, tähän Hunterin Hiswelderiin. Mullahan on, jos me katsotaan vaikka täältä tosta, mennään tuohon wikiin. Oho, täällä nyt tulee vähän mainostetaan noita. Tuolta mennään wikiä, kun ei tätä toimi, kun on tuonne, mennään, no en mä, pois, no, mä latan nyt sen, mä haluaisin semmosen sivun, ettei noin näkyis tommoset, just tommoset suositusjutut tuolla ollenkaan, mut minkä sen tekee, kun ne tunkee väki sinne, oma vika, mitä se joutuvat sitten videolle, jos joutuvat sen takia videolle, että tunkevat niitä siihen, niin ei se mun vikani on, siis wikin, täällä näin, niin täällä, tässä on nyt kaikki elukat, mitä tässä pelissä on, ja kaikki maailmat Viacom Valley. Mulla on nyt kaikki nää, mutta tota mä en ole koskaan pelannut Viacom Valleyta. Siinä olisi toi harmaa kaihu. Sitten siinä oli siellä hirvikin, niin sitten siellä on se karibu. Ja semmosia. Nää on sitten niinku luokassa 4 elukoita. Tuossa Euroopassa on tuo Euroopan piisoni. Ja siinä on ihan tarpeeksi. Mutta Eurooppa on muuten ainoa mappi kai, missä ei, no, eihän siellä Afrikassa ja siellä Etelä-Amerikassa karhuja ole, mutta siellä on sitten leijonia Afrikassa ja sitten puumaa on siellä. Puuma nyt ei ole, mutta näitä buffaloita on niissä. On tuolla tietysti Euroopan piisonissa, Amerikan piisonissa sitten nyt Viaconissa. Joo, me pelataan Hiswerdeniä ja nyt tuossa asepuolelta mulla olisi tarkoituksena tässä mun suuri haave olisi tässä pelissä päästä, niin kun nyt katsotaan näitä aseita vähän, niin mullahan on toi perusase 243. Jännä muuten ilmakiväärin teho on 1.177, on 4,5 miljoonaa ilmakivääri. Ei se paljon jää tuohon niinku tuossa arvojutusta. 243 ja 5,5 miljoonaa ilmakivääri oli 1.220. Mutta joo, näistä olisi haaveena sitä Regant Magnumi ja sitten tämä Rangemasterin 338 aseet. Saara itselle. Tuo Magnum nyt ehkä todennäköisemmin tonhan mä saisin, tai siis ton 223 mä saisin. Tää 270 on ihmisesti parempi ase kuin toi 243. Toi perusasteella mä oon ollut liikenteessä. No sitten mulla on joku 20G, mutta toi 12G oli se mistä parempi kuin toi 20G. Sitten nyt on jotain näitä kolttejakin saatava, tämmönen 4-4 vähän joku tämmönen koltti. Mutta joku semmonen. Mä tos Grosbovni, että tämmöstä mä käyttänyt. Joo. Joka tapauksessa toi olisi, tää 243 tilalle olisi mukava saada joku toi 270 tai 7 millinen tuossa pelissä. Mutta mennään itse peliin sitten tästä näin ja lähdetään tuonne itse peliin nyt sitten Hunter Hiswerdeniin. Mennään sinne 18 osaa. Mä olen itse pelannut sitä offikameraa. Mä en oikeastaan muuta pelakaan offikameraa. Siellä se Hunter Hiswerdeni
Hunter-peleistä, kuten Cheeseverdeniä, koska kaikki muissa ressaa vaan ne karhut ja kaikki muu, se mitä niissä on, niin ei niitä jaksa pelaa. Kuulta kun silloin, ai niin, mä olisin pyytänyt oikeastaan katsoa vielä Cheeseverdenin, että oltais menty tänne vielä ihan heti vaan. Oltais käyty vielä katsomassa tota karttaa vähän noin, että mitä eläimiä siellä on siellä eräällä alueella, missä me ei ole käynyt. Meidän pitää mennä kuittiin takaisin. Tässä menee vähän aikaa. Käydään katsomassa tuolla. Ehkä me laitetaan Googlen kautta. Me katsotaan tänne. Johan The Hunter Map. The Hunter Calvary Map. Tuosta noin map. Ja kuvahakuna pannaan täältä. Ja sitten mä otetaan se Cheeseverdenin kartta, mikä hän se näistä. Onko se tää ensimmäinen? Tää on Cheeseverdenin kartta. Meidän täytyis... Ai, tonne mäelle piti mennä. Tuolla mäellä on map... Täällä on yksi mappipaikka kattomatta. Siellä on Saksa hirveä siellä mäen päällä. Ai. Tonne en kyllä viitsis lähteä. Tää alue on edelleen niinku... Tällä alueella on paljon käynyt, kun täällä on niitä piisoneita. Eikä tuolla mun perusaseella, niin se on aika turha luikku, se turha ase niiden piisonien kanssa, että se pitäisi semmoinen rangeri saada, tai se 7 mm siis saada semmoinen, niin sitten ne piisonekin voisi olla mahdollisia. No tonne asti muuta niitä piisoneita. Toi alue on kyllä piisoni, aika paljon se piisonit hallittee, tuolta asti menee pitkälle tonne. Tuollahan me ollaan tiukka paikka silloin, kun mä menin sinne. Joo, mutta tonne voitais mennä kyllä tonne mäelle. Siellä on Saksan hirveä, mutta onhan sit täälläkin sit Saksan hirveä. Enemmän sit täällä on kuin tuolla. Siellä on muuten villisikoja. Villisijat on kans aika hankalia kavereit. Ei, kyllä. Missäs mä olin muuten se paikka silloin? Se oli se villisijat. Tuolla oli se villisellä paikka. Tuossa on muuten, kun mä tässä olin, niin jos oli tän alueen niin Saksan hirvi esiintymä. Tuolla olisi kyllä, mutta me taas vaikka täältä lähteä kävelemään tonne ja vallattaisi toi alue. Onko siinä tuossa mökki jossain kanssa tuossa lähistöllä? Tai en tiedä onko siellä. Mutta voitaisiin katsoa. Mutta joka tapauksessa tuolta näyttää toi. Ja täällä pohjoisessa, mä en tiedä onko mä tuo käynyt sitten tuolla ihan yläpohjoisessa. Sielläkin on muuten Saksan hirviä ja villisikaa. Mähän pystyn nykyään ampuu kyllä villisikoja, mutta tulee päälle varmaan ne lauma-eläimiä. Mutta aika näyttää. Katsotaan nyt täällä alueella ei ole villisikaa, paitsi tässä alueella on villisikoja. Mutta katsotaan, piisoneita mä haluan nähdä. Saksan hirvi on kyllä kaikessa. Aika velikulta. Mennään uudelleen sen katsomaan. Tässä meni joku muutama minuutti tässä Hunteri. Meillä on 90 minuuttia tässä nyt tässä. Katsella tätä aluetta vähän sen. Niin. Piisonien kanssa en alue tässä mapissa nyt ainakaan tällä hetkellä tekemisissä. Mä haluaisin päinvastoin saada itselleni sen tason, että pystyisin hankkimaan sen rankerin. Tosi mulla ei ole rahaa siihen rankeriin ole kyllä käynyt. Se vaatisi niin paljon ampumista tosta noin, että toi Vyakoinvalle, senhän mä nostan. No niin mennään tänne Cheeseverdeniin. Kuitenkin täällä näin. Tää nyt on aika hyvä. Katsotaan vähän sitä kellon aikaa, tää 243 asen, niin tää on vähän semmonen. Joo. Viimeksi kun mä olin täällä, niin mä en nähnyt niitä ollenkaan, niin tää, mitä ne on ne? Mitä ne on? Ne ei oo metsäkauriita, ne pienet on kai metsäkauriita, mutta niitä toisia. Mitähän ne on? Kuusi peuroja. Mitä ne on ne sitten? Toiset eläimet, mitä ne on ne semmoset? Nämä vallopteerit, niin niitä kuusi peuroja nää muistaakseni on. Niitä mä en nähnyt, niitä on tää Zeta tarkoittaa nukkumapaikkaa tässä kuusipeuralla. Sitten toi tarkoittaa niiden ruokailupaikkaa. Olen nyt selvittänyt, toi on nukkumapaikka ja toi on ruokailu. Tossa on sitten juomapaikka, mistä se käy juomassa toi Vallofreeri.
Niin, me ei olla tässä, me ollaan tässä Ransfeldin pohjoisosissa puuttuu. Mulla on 13400 rahaa tälläkin. Pohjoisosassa olen käynyt. Ja täällä olisi niinku tavoitteena, tuolla on tommonen kartta, missä en ole käynyt koskaan. Täällä on sitä, tuossa on niinku äsken katsottiin, tässä on saksahirviä ja villisikaa kaikkea. Tonne olisi hyvä mennä. Mä en tiedä, onko siellä ollenkaan mökkiä. Tuossa onko tää se mökki, jonka mä aikaisemmin löytänyt. Me voitais tietysti mennä lentää tuohon mökille ja siitä kävellä tuonne huipulle. Ja mitä tulee vastaan, ne ammuttais. Jos siinä jotain tulee vastaan, sieltä voi tulla villisää päälle, mutta se on sen ajan murhe sitten. Nyt ei tarvitsisi kävellä niin pitkälle, kun me voitais tuohon kävellä ja siitä lähteä tuonne ottaa tavoitteeksi tuonne. Mutta ei mene ihan vielä tuossa, katsotaan vähän tässä. Me ollaan kello on 6.31 aamulla. Meillä on panostilanne, on asetilanne on meillä 50 paukkoa. Me oikein haluais oikeesti niin oikeesti ostaa tässä hirveesti. Tietysti me voitais kävellä täältä sinne, mutta siinä on ne saksahirvien iso esiintymisalue, niin ne on aika kova paikka. Totahan me saatais 6 000 toi me saatais 12 000 tää 270. Niinku silleen. Mä en tiedä mitä noi DLC-aseet on. 75 000, no ei taida kyllä tänään tulla. Toi maksaa muuten toi 36, oho me se voitais ostaa toi. Jos meillä olisi rahaa tohon Reget Magnumi. Olis kova sana, 33 tarkkuus. Missä se on muuten on se 243? Missä se muuten on tää? Tossa. Se on kyllä paljon tarkempi ase. Mikä siinä sitten on niinku... Miksi on niin paljon parempi sitten? No se on kaliberi. On nyt tehokkaampi. Kaliberi. Onko se hitsotti? Rekoili on 82, vaikuttaako se jotenkin siihen sitten? Rekoili. Se on kyllä paljon parempi tuo rekoili. Lähtö. Tässä on 49 tuo lähtö. Joo, se niinku luorin nopeus on tässä paljon suurempi. Se on varmaan siinä kanssa, että kuinka nopea se luoti on. Mikähän näitten aseitten, niin kuin sitten toi... Tää ase lentää 150 metriä, paljon semmonen... Ase lentää sitten semmonen... Magnumi. No saman. 40 penetriä on 12. Tää saisi 3. tasoa ammuttua. Eli se... Panos olisi isompi, saa 3. tasoa, kun täällä saa vain 2. tasoa. Tätäkin saa 0, tätäkin voi ampua 2. tasoa. Niin, se on vähän se hankaluus siinä on, että... Joo, ei mennyt noita... Noita. Taisi toi luikku, me saatais... Niin muuten siitä näitä... Täällä on tää 2 vapaana. No me pystyttäis periaatteessa ostaa, että meillähän on toi 1-4-kertainen, 24. Toi maksais 12 000 tommonen riflende. Uus tommonen. Oh, tuolla tommonenkin olis olemassa. 36 000 ja sitten me saada. 8-16 kertaa 50. Tää olisi 4-8, toi on... Tää 12 000 maksaisi tommonen, se on 4-8, 42 aika... Ajokohta painoa sitten, miksi tuo 3-2. Tää olisi kyllä aika hyvä, tossa olisi puolet... Ja tuolla pystyisi 16 kertaa ne 50, tosi valovoimainen. Ja hintaa on. Tämä maksaa 12 000, niin kuin tässä parempi ase saada ensiksi. Jos ajatellaan niin kuin aseena, niin kuin rifle aseena, niin jo tämä 270 olisi
Kun me varmaan tuosta sitä rangeria. Rangeri maksaa 60 tonnia. Ei tää rangeria, eihän toi maksaisi 36 tonnia, niin pois siitä alkaa tästä 270 aseet sitten, tai kumpi se näistä sitten olisi. Ne on samanlaiset. Tällä mitään merkitys. 12 000. Ilmeisesti nämä olisi parempia. Onko siinä tommonen... Onko tää kerralla aukeava, vai onko siinä vain yksi panos? Siinä on tommonen niinku kerralla aukeava olisi. No näissä sitten kans yksi panos. Montako panospaikkaa noilla? 7 millises. Mikä se on se toinen? No näissä sitten... 2, 4, 3, 2, 8. En tiedä onko siinä. Kaksi paukkuahan tossa kuitenkin on. Lippaas. Niin. Niin, se on toi 223 me pystyttäis periaatteessa, tää on lintuase, että se pystyttäis, se on teho vaan ykkösaseeseen, niin noin kyllä vaan kakkospaan, on toi tehokkaampi toi 270, vähän tehokkaampi kuin toi 243, mikä me nykyään on. Noita ei taida mitään tehdä noita tommosia, vaikka me saadaan näyttää. Joo, joka tapauksessa. Niin sit Luresia piti katsoa kans. Meillä on tästä Luresista, niin... Tässä olisi tämmönen Luresi, sen on esilläkään tehnyt nyt tällä hetkellä mitään. Tuossa on tuo elkki, tuossa on hirvi, sitä emme saada, meillä ei tää toi ominaisuus. Elkki me saatais, 6 tonnia maksaa se. Tässä olisi lähinnä toi, jos tästä saisi toi ketun, Redboxin, ketuhoukuttelujutun. Saisi ampua kettuja helpommin, kun ostais ton. Siinä olisi yksi vaihtoehto, että ostaa tämmönen kettujuttu. Tietysti me haluttais tota näistä tää se, mut se vaatis 27 levelin tää saksahirvi eli punahirvi. Niin se on vähän hankala homma sitten. Toihan meillä on nykyään. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mä se toi kettu. Kettu ostaa vai pitäisikö meidän säästää? Kyllä mä toisaalta mun tekis mieli säästää 6 tonnia, jos mä yritettäis säästää se ase nimittäin nyt semmonen, että meillä olisi... Se on kyllä kova homma, jos me pitää magnumia. Magnumin asetta. Tässä on magnumin ammukset. No ei ne nyt paljon maksa. Polemme on 880. Kova hintahan se on, mutta... Jos se 270 ase maksaa 12 000 lintua, sehän me saatais kyllä, että taksaako nyt lintuja alkaa metsästämään, se on yksi asia. Mutta tulee 12 000, niin se on aika pitkä homma, että mä en usko sen, että nyt sitä ainakaan tässä regeneä magnumia tässä heti saa 36 tonnia. Ja tämähän on nyt semmonen asia, että mä todennäköisesti niin. Me voitais mennä tietysti tonne kipään vaan metsästämään näitä yksinkertaisempia eläimiä. Kun ei me tarvita, toi vähän arveluttaa noin villisikojen metsästäminen ja näitten täällä. Meillähän olisi toi, jos me mennään vaan tänne niin metsälle. Katsotaan mitä tääpää löytyy toi. Tunti on pitkä aika, vähän nukuttaa tässä jo, ettei jaksa oikein lähteä sinne. Mä oon vaan laittanut telttoja pystyy tonne, niin ei se nyt oo paljon auttanut. Onks mulla muuten täällä? No jos mä menen tonne. Jos mä menen tonne nyt tonne. Noihin ei oikein kannata mennä noihin viereen, jos mä oon. Jos mä käyn tuolla, jos niitä tulis sinne mitään. Mehän voitais mennä sinne torniin nyt ampumaan. Vaikka ensiksi. Ei ole näkynyt mitään. Tää 243 asenni. Jos saatais täältä jotain saalista. Mä aamussa nyt täällä. Aika aikaisessa aamussa, niin... Meitä kokeiltais tätä. Ai, vaikka oikein sellainen, se on kello on 20.30, 12.
illalla, niin mennään katsomaan tonne. Meillähän on nyt nykyään niitä telttojakin tässä. Semmoset olis kivoja, mitä saa puuhun laittaa, mutta ne maksaa aika paljon sitten tässä pelissä, niin kuin, että pitäisi aika paljon rahaa olla, että pystyy ostamaan. No niin, toi, taas toi muija turpa kiinni siellä. Suu kiinni sieltä muija. Ei tarvi puhua siellä, kun kaikki elämä lähtee kartuun, kun toi alkaa radio puhumaan siellä. Ei jaksais kuunnella sit. Se on heti sitten, täällä on muuten näin kuusi peuroja niinku on nähnyt sitten yhtään. Ikävä sanoa tolleen tietysti siitä tyypille, mut kun se ihan oikeesti häirittää. Täällä ei oo yhtään jälkiä. Ei yhtään. Ja pitäisi kierrellä pitkin metsiä ja yrittää löytää niiden nukkumapaikkoja ja muita, niin sitten niitä voisi löytää. Ja no kuusi peurata mitään, että ajattelin, että tässä olisi karhuja, niin täällä, niin täällä sä paljon käveltäis. Niin kuin jossain Byakonissa, niin siellähän on karhuja, harmaa karhut tässä matkassa. Mennään tonne. Mä juoksin tänne, kun mä jaksin kävellä. Iholla kun juo. Mitä oikein mitään on. Mennään katsoa tonne, saataisko me tuolla houkuteltua niitä tonne. Hengestyy tää tyyppi. Mennään tonne tänne. Mennään vähän tonne ylemmäksi, niin tässä alempana. Tästä ei oikein ole. Mä kävin tuolla, mutta ei siellä ollut mitään. Mä kävin tuolla ihan etelä rajalla asti, niin ei siellä mitään ollut. Mun mielestä tähän. Tässä mä ampunut niitä tältä tavalla. Pitäisiköhän niitä houkutella jollain. Tuolla kävi juuri, että mä kävin tuolla asti kävin, niin täällä on mitään elämää. Täällä, kaikki oli hävinnyt täällä. Ei ollut mitään. Tässä kun katsoo vähemmän, että tää voi olla, että täällä olisi joku pappi, niin tuolla on muuten jälkiä ollut jonkun elukan. Silloin varmaan kun mä lähdin, niin silloin tuolla on joku jälkiä. Mä en tiedä, onko tää mitään pahnia tää päite. Tää on nukkumapaikka, ainakin valo, hei. Mä en tiedä, että missä on tuollakin valo se, missä se Roanin, eli metsäkaurin nukkumapaikka sitten on. Silläkin varmaan oma nukkumapaikka tämän alueen. Tuolla on ruokailupaikka, missä niitä on ruokailemassa enemmän. Roan paikka en ole löytänyt. Tässä viimeksi, kun kävin täällä, löysin tosta ton saksahirven nukkumapaikan. Ihan vahingossa kävelin tosta. Tosta olin tossa kytissä ja sitten menin kävelin vaan. Kun tietä hain tästä täältä, niin kävelin ohi siitä, niin törmäsin saksahirven nukkumapaikkaa tossa kohdin. Ihan vahingossa. Aika jännä yhteen sattuma. Ja siinä oli saksahirven nukkumapaikka. Mutta joo, me voitais täältä vähän äänellä. Me tässä. Sit kun näihin tulee tämmönen tummanpunainen, jotta ollaan tapettu tämmösiä, tästä ollaan varmaan tapettu enemmän kuin tossa. Tulee tommonen tummanpunainen läiskä, niin, tai tommonen, niin tossa ollaan viimeis tapettu, mutta siellä tuolla oltiin aikaisemmin. Niin tuolla. Niin sitten niin on todennäköistä, että tossa ollaan tapettu. Tuolla ei olla. Tossa ollaan käyty näis, missä on. Ja tuolla. Tuolla noin ollaan käyty. Niin tota noin, niin sit kun me ollaan niissä, niin sit niihin ei vähän aikaa papna mitään eläimiä. Eli tässä tornin vieressä, kun tässähän ei ole semmoista samanlaista tummaa läiskää, siinä on vähän kyllä tommoista, tai vanhaa, mutta tummaa läiskää, niin siihen voi tulla vaikka vielä elämää.
Meidän täytyisi vaan ehdottomasti nyt saada se yksi lure tänne. Mitäs meillä on lureja? Meillä on Wallopteri ja Roeri. No ei meillä oikein mitään muuta tää voi olla. Meillähän on myöskin esimerkiksi villisikaroa näistä. Sitten meillä on toi tää Vithard Baxteri. Onko tää siellä Kanadan mapis varmaan? Tossa olisi tommonen sitten, mitä ei myöskään tää päin ole. Joo, kaikkea kannatan noita muita haittaa. Toihan nyt olisi villisika, mutta tässä ei ole niitä. Mä nyt viittin, mulla on myöskään aseina tällä hetkellä. Mulla on tommonen sotkunssi. Tää on se DLC-haulikko. Vai mikä tää on? Tai mikä se nyt sitten on? Ja tässä on tämmönen pistooli mulla olisi. Niillä on aika huono lähtienopeus tossa. Tuon aseen 10 on tuon lähettelynopeus tuolla. Ja tuolla on vaan 10 kanssa, mutta rankerilla on 49. Aika huono tuo Hankong. Nämähän onkin ilmaisia, niin sen takia niillä on noin huonot nuo lähtenopeudet. Ja ne kauhean tehokkaita. Joo. Ne on vaan semmosessa laitettu siihen nyt. Kokeillaan Mä nyt ammun Kelaa sitä lure juttua tuossa. Kelaa tätä menee koko aika muuten tässä. Ja menen vähän ylemmäs tännemmäs. Tästä on aika hyvä ampua, että tässä vähän itse ylempänä. Niin. Kuusipeuroa. Mä en tiedä miksei niitä papnan yhtään viimeksi. Mä pelasin yksi pelinä tästä oppikameraa. Niin yhtään kuusipeuroa en saanut papnan mulle. Vai oliko mulla sittenkin? Saatto mulla olla niitä kyllä, mutta aika vähän oli. Jälkiä oli, mutta ei näkynyt niitä. Meidän pitäisi vaan kuunnella tuosta tarkkaan, kun porkkana, että kuuluuko jälkiä. Mä voin vähän kaiutin kovemmalle, että mä kuulen. Näkyykö tää mitään elämää? Mä tiedän edes tuleeko ne noin kaukaa näkyviin. No eihän se nyt silleen toimi. Tää ei kyllä onnistu. Missä se linnu on? Meni. Siis tässä meni lintuja yli, mutta kun mulla ei lintuasetta, niin mä saan niitä. Enkä olisi korkea huipa. Ne ehti mennä nyt. Ne meni nyt. Tuonne menee. Tonne ne menee ne linnut. Hei Hanna. Niin sinne meni linnut. Joo.
Se on semmonen mäki. Tonne. Tää on semmonen korkea mäki. Tossa määllä on niitä saksahirviä. Mä en tiedä, onks toi se mäki justiin se. Tuollakin on muuten semmonen mäennyppyrä. Niin kaukana vaan, että toi villisiko, mä oikein muistan. Ei se tai oliko niitä saksahirviä sielläkin. Onks toi se, ei tuo mene kans. Ai, täältähän näkee näitä kamerahanhia, vai mitä nää on? Ai, en oo koskaan saanut, täällähän näitä olis. Tuolla on aika kaukana lentää tuo parvi kamerahanhia, no. Mulla se maksaa 6 000 se kamerahanhia se. Niitähän vois kyllä ampua täältä ilmasta, että ne on semmosia. Niillä vois osua jopa. Osta semmosen, niin saisi ampua kamerahanhia, 6 000. Saa se. Ei mun paljon puuttu sit rahaa, mun puuttuis vaan enää 2600, paitsi sitten pitäis olla niitä eläimiä, mitä tässä nyt sais. Ei mitään ole kauan alueella, lähetään johonkin muualle. Lähetään vaikka seuraa jotain eläimen jälkiä, sit aletaan. Vaikka jos saatais osumaan, mutta täällä ei näitä olevan niitä. Kauanko tässä pitää odottaa, että tänne tulisi niitä? Mietitään näitä. Tää roe on todennäköisempi tähän. Sattuu ihan jalasta, kun painaa tätä. Mennään nyt tuonne huipulle asti. No niin, mä käyn vaan. Sattuu, olisiko tää missään. Mä en tiedä, missä se roen nukkumapaikka oikein on. Että. Mä epäilen, että se on jossain tuolla puolella. Olis lähtenä kattoo sieltä, löytyykö sieltä roen paikkaa. Ja no niin, se noit metsäkaurit ei oo mitään pahoja. Sehän nekin päälle voi tulla, mutta... Niin nyt varmaan ensimmäisestä osumasta ole. Meillähän on... Onko meillä tällä hetkellä... Katsotaan, onko me mukana. Meillä on näitä kittejä mukana 10 kappaletta. Me olemme saadaan... Tuommoista... Sidetarviketta, niin me saadaan pelastettua itseemme, jos meidän alkaa toi vihreä healthi putoamaan. Mä tässä oikeastaan, kun ei tässä mitään tule tulla. Huonosti. Ennen oli tossa kävelivät tossa noita... Niitä... Tätä aika köyhää siltaa on. Voitais mennä katsomaan. Mä kiinnostais se, että... Mähän kävin tossa tästä reunassa mä kävin täältä tonne kattelemassa silloin. Niin se oli silloin, mä kävin täältä, niin ei täällä ollut mitään. Mut me voitais mennä tosta etsimään tosta reunasta, että olisiko tuolla noita minkään eläimen olisiko tää mitään eläimiä tässä reuna-alueella tässä näin. Kierrettäis toi ympäri, koska mä en oo käynyt tuolla oikeesti. Paljokaa. Täällä oli muuten jotain, tää lammel. Silloin kun mä kävelin tuota pitkin, niin tässä lammella oli jotain eläimiä täällä alueella. Mä en tiedä, tässä oli, täällä oli jälkiä eläinten jälkeä, tää lammel. Siinä on kyllä aika pitkä matka, mutta... Voisahan nyt edes sinnekin kävellä.
Siellä on kuusi peuroja tai sitten siellä on noita roita. Miten sä löytää niitä roita ja kuusi peuraa? Ne vallopit. Ne on. Se löytää jälkiä. Pitää panna ase käteen. Periaatteessa jos meillä on 50 luotia, niin sitten meillä on lisää. No ei tää nyt ollu. Ennen juostiin noita pakoa, jos joku roe tuli täällä, jäljet oli tässä. Metsäkaurin jäljet tässä maassa, kun mentiin karkuun, että voi voi, tässä on metsäkaurin jälkiä. Otetaan joku kohde tosta reunasta. Me voitais aloittaa vaikka tosta kohdin jostain. Mennään vaikka tohon tielle tohon kohtaan. Lähetään tuolta reunaa, se on tuo päin. Mennään etsimään tuolta katsomaan, onko tää mitään jälkiä. Löytyykö täältä roen tuommoista paikkaa, me voidaan juosta täällä. Mä en paljon täällä ole käynyt. Tutkitaan vähän näitä paikkoja, onko tää mitään elämää. Onko tää ihan kuollut seutu tää. Jälkiä, että hei, mikä tuolla. Kettu. Kettu olisi siellä. Täällä on siis kettu. Aika yllättävää. Tämä alue on kettu. Mikäs tämä niitty on? Häh? Mikä tää tämmönen niitty täällä tekee? Ei tää mitään niittyä pitänyt olla. Siis me ollaan tässä alueella, niin täällä on joku niitty. Mikäs niitty se tämä on? Mä en ole koskaan täällä ollut. Täällä on tämmönen niitty. Aika outoa. Mä en koskaan käynyt täällä. Siellä se kettu oli siellä. Mennään tänne päin. Täällä ei ole mitään jälkiä, mutta se kettu nyt ilmeisesti oli. Tässä on tää tie. Tääkin jännä. Tässä on tämmönen kettu oli siellä jossakin päin. Siis käveli siellä kettu. Mennään tänne tielle. Mennään tonne päin. Lähdetään tonne toiselle puolelle. Mä tietysti tääkin olisi aika mielenkiintoinen tää välikkö, mutta tässä jossain on kettuja, tässä alueella siis. Mutta mennään tuonne toiselle puolelle, että tänne tonne päin. Tässä tuolla ei ollut mitään tuolla päin, tässä tiemaalla. On täällä oikeastaan nää ketut ja tämmöset. Ketut tonne päin ei mennä. Tää näyttää ihan kuin se piisonimetsäs, mutta ei täällä ole piisoneita. Mennään käymään tuolla kärjessä, tuolla kärjessä, tuossa on 400 metrin päästä tuolla päin. Mennään etsiä katsomaan mitä täällä on. Meillä on niinku kuusipeurat ja noi metsäkaurit ei meittiä haittaa silleen. Se on polvemetrin luolla se laakia, vaikka ei oliskaan niin. Sitten villisikaan pahempi sitten, jo ne tulee. Saksahirvi tulee päälle, niin sitten voi olla kipeis, mutta näistäkin tulla, kun näitä liikaa tulee päälle. Tuolla on muuten tommonen alue. Kävellään katsomaan. Me yritetään löytää täältä semmosia niiden eläinten nukkuma ja paikkoja, missä niitä on. Mä en tiedä onko tää niitä, mutta jos ei tää koskaan käy, niin ei voi tiedä niitä löytää. Täällä kyllä jälkiäkään, mutta mennään katsomaan täällä. Löytyisikö täältä mistään jälkiä? Lähteekö varmaan pakoon? Uteliais tietämään onko täällä niitä eläimiä edes. Onko tää ihan kuollut tää kulma? Tää nyt on yhtään jälkeen on nähnyt kyllä mitään elämää tää. Voi olla, että täällä ei ole mitään periaatteessa. Ei ole kettujakaan. Aika on kuollut mesta kyllä niin. Mä en tiedä jaksaanko mä sinne. Täällähän on ampumarata tässä ja jaksaanko mä tänne nyt lähtee. Kierretäänkö me tonne nyt. Tuollahan on sitten saksahirveä tuolla, että sinne mä en tiedä, haluanko mä sinne mennä. Tänne voitaisiin tätä seutua tässä seikkailla. Tietysti mun tekisi mieli lähteä tonne
tonne noin, missä on toi pimeys. Sitten meidän täytyy lentää tonne. No, mutta onko se tämän päivän, tämän videon aihe? Se on nyt siis asia erikseen. Periaatteessa meidän pitäisi saada rahaa. Jos mä kerran oli semmonen paikka, mä seisoin tämmöisessä paikassa ja sitten tommosen kiven päällä oli kuusi peura. Mä ajattelin, mistä se siihen ilmestyi. Ei se ole täällä, se oli muualla, mutta tää ei ole käynytkään, mutta mitä täällä on? Se on tuolla toiseen rannalla se vesilampi. Täällä ei kyllä mitään. Mutta onks täällä noita... Onko täällä noita... Noita... Täällä on hiakka, tämmönen särkkä. Onko täällä noita... Täällä on jotain lintuja täällä on, mutta onko täällä noita sorsia? Noista linnuista ei saa kyllä mitään. Pitäis panna niitä rantaa, niitä sorsia, sorsan kuvia, niin tulisiko niitä... Nyt alkoi vesi saada taas ties miljoonainen kerran. Juon, tuolla on se muuten se saari tuolla. Tää voi olla tuolla siellä, missä mä olin tuolla, niin tuolla noin oli jotain. Ja tuolla elämää. Ja se on tuolla päin. No joo, tosi kiva. Mikä tässä pelissä on, että aina tää sataa ärsyttää oikein. Mennään tänne metsänkin suojaa. Jännä, mutta juttu muuten. Lähdin tänne päin, niin sade vähenee. Tuolla rannassa sato. No, otetaan se pois. No, oli miten oli. Siellä sato. Nyt meidän täytyy löytää uusi kohde. Mennään tätä rantaa pitkin. Mennään vaikka tonne joku keskivaiheelle. Ja löytää sieltä. Tää sataa ihan oikeesti. Ja katsoa mitä tää... Ei tuolla joku. Se kettu on siellä. Tää siis on kettu. Jossa on tuo päin. Jos saatais se hollille, niin kyllä mä ammutaan. Mä yhden ketun saan ammuttua. Katsotaanpa, missä näkyykö täällä kettua. Ja vähän tuollaisia kiikaria. Kettua, näkyykö täällä mitään kettua? Eipä näy. En tiedä. Täälläpä jossain on kuitenkin kettu, että voitaisiin seuraa sen ketun jälkiä. Tääkin sataa. Löydettäisiin ensinkin ne ketun jäljet. Me voitaisiin kettua kivittää pyystä. Kyllä siitäkin muutama saturainen irtos. Meillä kiinnostaa raha tässä hommassa. Me kiinnostaa ne saalit ja mitä, niiden sisämykset. Ne kiinnostaa raha. Saakseen parempia välineitä. Ei kuulu ketusta enää mitään. Ei muuta elämää täällä ei ole. Mä lähinnä etsin jälkiä. Mä tässä etsin, että olisiko tää mitään jälkiä. Ketun jälkiäkään kyllä löytynyt. Kummallista. Ei täällä kyllä mitään paljon ole. Kettu on ainoa, mitä olen kuullut täällä seuraa. Luulisin, että ketusta löytyy jäljetkin, että... En tiedä, miten se, että mistä se on tullut tonne ja... Jos ei sitä ole jälkiä.
Missä tää on niinku tää? Se on tossa keskivaiheessa. Kettu oli jossain täällä reunassa, mutta tuolla alempana. No, emme sinne mennä. Mennään nyt ylemmäksi tätä. Jossain vaiheessa. Tässä nyt paljon tuottoja tulee, mutta tää on enemmän. Mulla nyt ei, mulla olisi Warhonkaan sinne Afrikkaan ollut, mutta ei yhtään huvita lähteä leijonien kanssa, ei kyllä yhtään haluaisi. Kun ne, ensinnäkin ne, noissa muissa mapeissa kaikissa niin kuin on semmoset eläimet on semmosia. Mikä täällä on? Tää on joku ruohikko. Tässä on joku ruohealue. No tää keskivaiheella, tää on tämmönen ruohikko. Mitä ihmettä? Mikä ruohikko täällä on? Tää tämmönen. Nyt me tultiin tähän. Tähän kohtaan. Tässä on tämmönen ruohikko. Outo juttu. Mä otas me kävellä tätä reunaa pitkin tonne. Pannaan se... Noin mä laitan. Laitetaan, kävellään tonne päin tästä reunaa pitkin. Tota reunaa tohon suuntaan. Se meri varmaan menee tossa samansuuntaisesti, joo. Tuolla. Tää mitään jälkiä näy, mutta... Tässä on kuitenkin tämmönen ruohikko. Mä ajattelin, jos täällä olisi jotain jonkun eläimen tommonen roen tai metsäkaurin tai jonkun paikka. Mä en täällä ollut ennen. Mä en tiedä edes, että tää on tämmönen ruohikko. Se on ihan uusi. Mutta ei jälkiä, ei oo ketun jälkiä. Mä tiedän, mistä se kettu tonne on tullut. Onko se siellä ollut koko ajan vai? Mistä, missä asti se oli sitten? Täällä ei kyllä ketään. Me yritetään löytää näitten semmos paikkaa, mistä nää eläimet pafnaa. Se ei oo kaukana. Mitä? Missä se voi olla se? Jälkiä. Joo, mitään jälkeä missään. Mistä se tuli? Ei oo tullu mitään merkintää. Kettujen pesä. Tuolla. Tää on nukkumapaikka vai? Kettujen nukkumapaikka. Nyt tutkitaan asiaa. Joo, kattakaa. Löydettiin kettujen nukkumapaikka. Vessenki, kattokaa tässä. Nyt löytyy kettujen tossa. Red boxi.
Miksi se on tuolla ylempänä? Onko se nukkumapaikka oikeesti niinku tuolla ylempänä sitten vai? Tuolla. Se on 20 metrin päässä. Näin mä tulen vähän kauemmaksi tästä paikasta. Niin. Ei kyllä ilmoita tähän sitä nukkumapaikkaa. Vaan se ilmoittaa sellaista tuolla jossain 160 metrin päässä täältä. Ne vaan makasi tässä näin, mutta niiden varsinainen nukkumapaikka on tuolla. Aika outoa. Näh, löydettiin täältä. Tuolla päin. Onks näin kaksi? Kyllä rannassa, mutta... Tuo mökki on tuo. Ei täällä kettuja näy. Ja mihinkä ne hävisi? Mä oon lähtenyt takaisinpäin tonne. Mä oon sinne saaketin. Nää ei ja puto. Mikä vittu sä putosit? Mä oon sinne puto. Tippu tänne alas, tänne alas. Tämähän on paska. Ei tää pääse niinku pois muuta kautta ennistä. Tippu tänne. Minä en pääse siitä ylös, etu pääsee. Tässä on kans etu jälkeen, on mennyt tonne päin. No katsotaan nyt mihinkä päin tää menee. Me ollaan vähän eri suunnassa, mutta löydettiin toi kuitenkin toi. Mennään tänne sitten. Saan tää päätä nää mennä. Mennään näiden kettujen perässä sitten. Me ei olla nähty koko kettua kyllä. Johon kummallisia jälkiä on. Tuonne päin. Aika vaikea nähdä niinku... Ois kiva nähdä se kettu kans. Tuolla se on tämmönen märäs. Ajomas, maastos. Tää on niinku semmoista... Ah, siellä on roadeeri. Se näin sen. Äsken näin tässä roadeeri. Mutta jossain tuopäin, voisiko tuopäin olla tota, se roadeerin, tässä eteläpuoleen, se roadeerin oma alue. Missä se kettu on? Ketun nukkumapaikka on kuitenkin tuolla mäellä. Okei. Tuolla oli roadeeri. Minä kokeilen sit. Ketut on mennyt tonne mäelle. Mennään me tonne.
Kettu on mennyt tonne. Sitten se kettu on jännä, kun se kulkee tota... Jos vanhat merkit paikkaansa pitää, se kulkee joku tänne tornin ohi tai tän tornin ohi. Tässä kun se menee, niin se menee joku tonne tai tonne ohi. Ja sitten siellä on ne Saksan hirvet ja kimpus. Että oho, mikäs siellä? Siellä se kettu on mäen päällä. Näemme tosta noita roedeeria tossa mäen päällä. Mennään kokeilemaan metsäkaurista. Jos me päästään tämän mäki ylös ensinnäkin. Se on joku jyrkkä mäki. Ei me päästä tästä ylös. Nyt jäätiin kiinni tähän perukulle. Otellaan tästä ylös sitten. Tää me täältä ylös tonne. Määrät päästiin ylös. Mennään tänne. Tuolla on roedeeria. Pitää etsiä metsäkaurin noin, mistä päin se on tullut. Metsäkaurin Tässä on siis, nää oli siis metsäkaurit, jees. Siis mä lähtin tonne, mistä päin ne tuli. Katsotaas vähän missä päin. Mentäisikö kattoo tonne tänne sillalle päin? Pitetään etsiä tänne päin. Mennään tänne ja... Jos ne metsäkaurilla on jossain tässä se reviiri. Jossain tässä reunassa. Tai se nyt tietysti sitä löydä, mutta mennään kattoo mistä se tuli. Eikä niinkään mihin se meni. Tuliko ne tää päin jostain? Yritetään etsiä se paikka mistä ne tuli. Täällä on metsäkaulista enää tää jälkeä. Olisiko se pitänyt katsoa se... ...jälki kuitenkin tostakin sitten. Tässähän oli kans jälkiä. Eli ne tuli jostain tuosta, eikö ne tuliks ne tuoppäitä? Yritetään löytää se... Mikä tää on tää eläimä? Mä olisiko kattonut tätä? Mikä tää on? Eli tää on kettä. Ei me kettua haluta. Mitenpä se... Niin, se kettu on tullut takaisin ehkä. Me halutaan löytää metsäkauris. Tai mistä ne on siis tullut ne metsäkaurit. Katsotaan, löytää se metsäkauritten... Tässä ei nyt ole Tässä on vaan kakkaa. Se on tonne päin mennyt ja... Onko se metsäkauris niinku täältä tullut? Eikö ne on mennyt sinne päin? Niin se sovi nyt ollenkaan meidän juttuun, kun pitäisi olla sieltä, mistä ne on tullut. Tossa on ne kakat. Katsotaan, jos on täällä jossain löytyisi jälkiä. No, en tiedä. Tietysti olisi pitänyt lähteä varmaan niitä jahtaamaan, mutta mä en nyt jaksannut. Pitäisikö mun mennä tänne puolelle tehtynä jotain? Täällä se nyt jotain jälkeä, jotain täällä päin. Tää on engästynyt tää ukko. Mikä tiedä täällä meni? Mä ajattelin, jos täällä olisi jotain muita ukoita. Tää tulee käytämään. Mä tosin tonne päin hirveesti pitäis lähteä, kun mä oon täällä hortoillu aikaisemmin. Niin. Tossa oli metsäkauri. Pitäisikö mun mennä noita metsäkaurita jahtaamaan tonne? Voitais nyt taida täältä näitä. Mä hukkasin sen jäljet ne. Paitsi jos no ei ne varmaan tois tolla puolella. Mä menin sitten niitten perässä. Ei tänne tullut mitään täällä. On pitkä matka, juoksin tänne ihan. No. En mä kyllä nähnyt mitään vielä tähän näytön mennessä. Joo, mulla on tässä 20 minuuttia aikaa tätä, kun tää hiisveltä, niin tuolla tämmönen juoksentelua näkemättä mitään. Nää mun videot on vähän tällaisia, mutta ei ne kaikki tää haittaa, että vaikka me tästä nyt juo... Nähtiin, ai, siellä on
Mikä se on? Anna nyt. Vallopreeri. Oho, 6 peurakin täällä. Siis... Niin, se on varmaan, tossahan on 6 peuraa esiintynyt, mutta täällä on, tässä on siis 6 peuraa myöskin. Mennään katsomaan. Mitähän ei haittaa, jos me törmätään 6 peuraa. Kaikki ammutaan, mitä. Ja mä näitä 6 peuraa nyt niin enää pelkä. Voihan päälle voi tulla, mutta sitten ammutaan. Jossain voi. Siis tästä läpi. Joku eläin on jossain. Tässä puun takana. Minkälaiset mahdollisuudet tuolla on selvitä. Noin lähet pääsin ampumaan. En usko, että... Aika paha. Onko tää mitään vieressä näissä? Jos joku osu tänne. Onko vielä kuollut? Voi tulla päälle. Se on vielä vähän sivuttain. Se on ihan sellainen. Se on kuollut. Se ei kuollut se. Pitäisi tehdä semmoinen ratkaisu tähän kohtaan. Pitäisi tehdä semmoinen ratkaisu tähän nyt semmoinen juttu. Tämmöinen turvajuttu tehdä tänne tämmöinen. Nimittäin, jos sä tulet kimppuun muuten. Tämmönen juttu tähän, niin silloin ei pääse meidän kimppuun. Pannaas tää pois täältä. Ja loppu. Mitä humiltaa? Tuuliko siellä? Ensin vaan, että...
Okei. Mä haluat niinku oikein itseään. Miksi et sä oot laita sen? No, laitan nyt se. Ei se vieläkään kuollu niinku se. Siinä on niinku semmonen... Noi oli aikaisempi. Ja tässä pitäis olla kuolleen näkönen nyt semmonen vallokseeri. Ei sit ole. Eli se on elävänä jossain tuolla metsikössä, se voi olla loukkaantuneena ja... Tämä on kova tuuli. Nyt tässä myös mä menen kontrolliin, ei tässä näe mitään. Älä kauemmaksi. Minkäkin tässä. Täällä on täällä nyt. Se pitää niinku kauempaa ampua paremmin. Kun se palaa takaisin tästä, varmaan tänne tulee takaisin selukkana. Kuinka kauaksi tuo näyttää tuo 200 metriä? Kyllä se aika kauaksi menee tonne asti. Ja... No se tonne asti kylmestä, mutta mökillä, mökki kyllä kuuluu siihen alueeseen. Tonne asti. Jännä ku... Oi oi. Tässä meillä oli 12 minuuttia aikaa. Vähän huono juttu, kun joudutaan lähteä tästä pois sitten. Kun nyt kuusi pelaa kiinni on loukkaantunut, niin se tulee päälle, että... Tiedä, pystyisikö tämän videon ottaa silleen, että pystyisikö tähän tekemään myöskin Hisverdinen 19 osan tästä samasta jatkamaan, että jos mä painan vaikka tuosta starttinappulasta, niin pääsenkö mä sitten ensin, kun semmoiseen tästä peli on edelleen päällä, mutta pääsenkö mä sitten niin tuonne valikkoon tästä itse ja pystyisin panemaan tuon kuvauksen poikki ja sitten taas jatkaa uudelleen kuvaamista. Olisiko se mahdollista? Semmoisella jutulla. Pelin kuvauksia. Mä oon tässä mieltä 10 minuuttia aikaa. Tää on kauhea tuuli tässä. Tää välpästää tää maja ihan hirveesti. Huono se toimii näki. Saan sitä yhtään vielä ammustaa tänne.
kauan mä saanut. Sitten kun mä saanhan mä siellä yksin pelis yhden. Että mun ei pidä käyttää koko ajan tota. Se karkottaa niitä. Olla paikallaan tässä pyöriä. Ja kuulissa ainakin joku käveli. Kahdeksan minuuttia. Kukaan kuollut vieläkään. Se on vielä. Ei se ole. Se, jota mä ammuin tai niissä ammuin, niin ne on kuollut ne kuusi pelot. Sais mä muuten sitä kuusi pelot? Ei, samat rahat mulla on edelleen. Sitä voisi kokeilla kyllä tossa sitten, kun tää aika loppuu. Tuossa 8 minuutin päästä, että olisiko se mahdollista. Mennään tuonne päin. Joo, tota. Luulisin, että se, kun se on vahingoitettu, niin se tulisi takaisin. Nyt missään. Sitä laitan. Aina menee väärää. Kokeillaan tätä. Se jossain sattuisi olemaan. Ajattelis tänne päin jossain. Mä en voi tietää, että jos täällä kuitenkin on jossain. Kun pesyy käsi. Se painaa. Kauhean huminen tässä peitos. Kuulisin, että semmonen tulee päälle sitten. Tää puskasta hyökkäis, mutta se meni. Tänne päin se todennäköisesti sen suuntaan täältä. Vittaako satamaa? Kumma. Se vieläkään joku kuollut mikään. Tonne se ei kyllä mennyt. Tässä ei ole ketään. Se on loukkaantuneena tässä nyt se lukka.
Nää takaisinpäin tästä. Tässä mun mennä kontrolliin tälle matalaksi. Taikaa. Testataan semmoista, että mä teen tästä täällä 2413 The Hunterin 42 osa Hiisveldin 18. Yritetään tästä saman tien laittaa 19 osaa käyntiin, jos se onnistuu tuosta starttinapusta tässä kohta puoliin. Niin katsotaan, miten se käy. Mulla ei kyllä tässä yhtään tilaa tässä paperilla 19 osa. Mulla on 3 minuuttia aikaa tehdä tuohon seuraava paperi vanhasta kirjekuorestani. Oi, täytyy tosta noin. Tehdään tähän tämmönen. Tässä on 3 minuuttia aikaa. Niin vettä sataa tumala. Ja jos me onnistuttais tästä, niin täältä se ehditään hyvin 3 minuuttia aikaa. Noin on pohjat tehty. Tuohon laitetaan, että ryhmä ja tuohon laitetaan videonumeroja. Ja tuonne laitetaan nimi aika. Ja tuohon laitetaan 10 ja muistaakseni nää on 2414. Joo, missä se on mun paperi? Jos me saatais tästä suoraan päästettäis, meillä on vielä 2 minuuttia aikaa, suoraan päästettäis tekemään tästä sitten 2414, kyllä The Hunterin Hiisveldin 19 osa tulee siitä ja saatais tehtyä tähän sitten niinku heti jatko-osa tästä, mihinkä jäädään, että periaatteessa me ei laiteta peliä pois ollenkaan, vaan ideana on se, että en mä tiedä onnistuuko tämä, mutta ideana on se, että päästäis tästä suoraan tota noin niin 19 ja 18.7. Ilman, että mun tarvii mennä tästä mihkään, niin olen tässä mikä sade tänne nyt tuli ja aloitusaika olisi vaikka 00.24 ja sitten sen jälkeen siitä jatketaan suunnilleen. Tässä joudutaan kyllä panemaan se toinen peli poikki. Että mä voisin tässä kohdin vaikka lopettaa tämän pelin. Tai siis kuvaamisen ja tähän ja nyt testataan sitten, että onnistuuko tää. Laitan ton kontrollin tuohon myös. Niin kuvaaminen jatkuu tästä ja mä panen tosta noin. Ei pääse pois startilla. Ei onnistu. Pitäis alkantrillakaan. Ei onnistu päästä. Mitäs tosta pois? En pääse pois. En pääse pois starttinapulla. Ei pääse. Ei onnistunut tämä. Ei onnistunut tämä. Tämä ei onnistu. Ei onnistu. Nyt mulla on sitten mentävä, lopetettava tämä mappi. Nyt sitten sillä tavalla, että mä menen tonne. No niin, mulla ei tässä muuta vaihtoehtoa periaatteessa ole, kun siirrettävä itteni tonne ja tänne ja mentävä tänne ja lopetettava tää peli silleen. Mä tulen tuossa, jatkan kohta toisella. Tässä jatketaan tästä kohdasta, mihin me nyt ollaan ja kokeillaan tässä sitten toisella, mä teen tän niinku. Ei siitä päässyt pois, että mennään uudelleen. Mä oltiin tossa kohdilla, mä en tiedä onko ne eläimet enää sitten samassa tilanteessa. Mutta
mennään tästä mainvenvuja. Ei se onnistunut se homma, mitä mä ajattelin. Ei voi mitään. Katsotaan kohta uudelleen, mutta täytyy mennä täältä pois tälleen. Mä panin ton kuvauksen vähäksi aikaa pois tosta ja sitten jatketaan se uudella kuvauksella hetken kuluttaa. Mä sekä kuusut kiittää seurasta nyt ja näkemiin.